sitten. Siellä on Eetu Salmela, Matias Haaranen. Laavaiselta loistava poikittaisyöttö ja Vuoti räjäyttää tämän pelin 1-0 sieltä. Ei kestänyt kuin 7 sekuntia tätä ylivoimaa, kun Vuoti pistää verkot Tötterölle ja Vuodille taas tehopiste sieltä napsahtaa. Oli kyllä komea kuvio ja Roope Laavaisen poikittaisyöttöä sopii ihastella. Siinä kaikki junioripelaajat, ottakaa mallia vaan. Oli uskomaton syöttö Vuodille kauden 17 maalia. Oa Pietilä aloitukseen Seppästä vastaan. Seppänen voittaa aloituksen ja Vuoti suora veto ja Vuodin pommi puhuu. Santeri Vuodin lämäri puhuu ja hieno maali suoraan aloituksesta. Tässä Seppänen voittaa kun voittaakin aloituksen. Vuodin lämäri suoraan ylänurkkaan ja Leki johtaa jo 4-1.